tämänhetkinen elektroniikan tuotannon malli ei ole kovinkaan kestävä noin ihmisten tai ympäristön kannalta. Laitteet ei kestä kovin pitkään ja elektroniikkajätevuoret vaan kasvaa kasvamistaan. Suomessakin syntyy elektroniikkajätettä henkeä kohden noin 22 kiloa vuodessa ja maailmanlaajuisesti elektroniikkajätettä syntyy noin 50 miljoonaa tonnia vuodessa. Tässä jaksossa mä oon päättänyt selvittää, että voisinko mä tehdä mun läppäristäni ikuisen. Hei vaan, Harri Anna. Hei, hei. Mulla olisi tosiaan tällainen läppäri, minkä mä olen rikkonut. Joo. Siinä on siis sellainen tilanne, että siitä on mennyt toi knäppis. Se toimii vähän sillain niin kuin valikoidusti. Okay. Että aina välillä se toimii ja välillä ei. No, eli avataan ja katsotaan. Okei. Okay. Okay. Joo. Okei. Okay. Tämä oli just niin kuin mä pelkäsinkin, eli jotta tuohon näppäimistössä pääsee käsiksi, niin tämä kone pitäisi purkaa niin paljon kokonaan. Kaikki nämä osat tästä irti, mukaan lukien tuo emolevy, okay, ennen kuin siihen näppäimistöön pääsee käsiksi. Okay. Eli hintaa tulee huomattavasti enemmän kuin mitä voisi kuvitellakaan näppäimistön vaihtamisesta. Niin. Puhutaan ihan helposti äkkisiltään niin 300-400 niin kuin näppäimistön okay vaihtoa. Se on kyllä aika hankalaa. Eli siis voisin nostaa saman tien siis uuden koneen ihan helposti sillä rahalla. Joo, koska vaikka kuinka tekisi tämän töitä ja muuta, niin se ehkä uusi näppäimistö, mutta kaikki muut osat on sitten vanhoja. Miksi se on niin vaikea koneita? Miksi siitä on tehty tällainen? Ihan on design on se, että ne haluaa tehdä näistä mahdollisimman ohuita. Ja sitten tietysti se, että kun näitä on hankala korjaa, niin on todennäköisempää sitten, että ostat uuden. Aivan. Että se tehdään ihan tahallaan niin kuin vaikeasti korjattavaksi. Monella tapaa tahallaan ja sitten ihan niin kuin tuotantokustannussyistä, että halvempi tehdä tälleen kuin silleen, että se olisi helposti vaihdettavissa. Aivan. No olisiko kuitenkin mahdollista tehdä täysin korjattava tietokone? Kyllä, mutta sitten se olisi huomattavasti isompi, ei niin söpö, eikä niin slimmi, niin, eikä niin kevyt ja myös kalliimpi. Aivan. Eli meidän läppäreistä voitaisiin tehdä kestävämpiä. Niistä voitaisiin tehdä korjattavampia ja lisäksi niistä voitaisiin tehdä modulaarisempia. Eli sellaisia, joissa ne osat olisi vaihdettavissa helposti kuluttajan toimesta. Mutta miten tämä toteutettaisiin ja auttaisiko tämä meidän EJT-ongelmaan? Mä lähdin etsimään vastauksia designerilta ja teolliselta muotoilijalta, joka on ollut mukana suunnittelemassa timanttiakin kestävämpää Nokia 330. Voisiko tällainen läppäri olla modulaarinen vai olisiko se vähän erinäköinen sitten? Ei se kauheasti erilainen ole. Me voidaan saranoida tämä kokonaan, avata se sieltä, näppäimistä pystytään. Tämä voi olla kaikki, mitä tämä niin voi olla modulaarista. Sen hankintahinta on varmasti korkeampi, mutta silläkään ei ole mitään merkitystä. Siinä mielessä, kun sä jaat sen sille käyttövuosille, niin se tulee olemaan joka tapauksessa halvempi kuin tämän päivän tietokone. Mun mielestä niin kuin suurin ongelma läppärissä koko ajattelussa periaatteessa, mikä menee aika pahasti pieleen, on se, että joka vuosi tuodaan uusia laitteita, jotka on nopeampia, tehokkaampia, kirkkaampia, parempia. Ja me kannetaan ihan älytön määrä elektroniikkaa, huipputeknologiaa meidän laukussa tällä hetkellä. Miksi tarvii olla prosessori niin tehokas? Minkä takia tarvii kaikki muistit, kaikki olla täällä? Koska kaikki tämä kuitenkin voitaisiin tehdä myöskin pilvipalvelun kautta. Mä esittelen tässä nopeasti yhden vanhan prokkiksen. Tämä oli 2009-2010. Me tehtiin pilvivisio silloin. Ja tässä on Nokia Air. Ja mikä tässä on tosi makeeta ja hienoa, on se, että tämä on ihan minimaalinen paketti elektroniikkamuodossa, eli tämä on pelkkä web-browseri, jolloin suurin osa näistä komponenteista, mitä me käytetään täällä, niin niitä ei edes tarvita. Tässä on nämä lamelit, niin tämä aukeaa tästä. Sä saat uusittua, korjattua kaikki palat, myöskin updatattua sen teknologiaa, mitä sä haluat sinne. Miksei tällaisia tehdä nykyään? Mä luulen, että se on se disruptio taas kerran. Se vaatii uudet liiketoimintamallit, täysin uudenlaisen niin kuin lähestymisen. Jos sä teet laitteen, joka on periaatteessa ikuinen, kestää niin kauan kuin mahdollista, niin mikä se hinta on?
Koska se asiakas ei tule sulle takaisin, se ei tule laittamaan, vaikka sulla on tiettyjä huoltoja, nämä vaatii kuitenkin aika vähän huoltoa. Tietty päivitettävyys, siinä on osa bisnestä, mutta joka tapauksessa niin ehkä se on enemminkin palvelu, mitä sä tarjoat ja sä omistat laitteen ja sä tarjoat ainoastaan sitä hyötyä, mitä tietokoneesta on silloin. Hetkinen. Eli tällä hetkellä se läppäreinen bisnesmalli perustuu siihen myytävään volyymiin, eli siihen, että niitä myydään paljon. Mutta jos läppäreitä myytäisinkin palveluna, niin silloin se bisnesmallikin perustuisi kestävyyteen. Eli sen sijaan, että mä omistan läppärin, niin mä maksaisinkin kuukausihintaa siitä, että mulla olisi koko ajan käytössä kestävä ja laadukas läppäri. Koska tällä ratkaista ei jätä ongelmaa. Tätä tehdään yrityksille jonkin verran jo. Joo. Mutta miksi sun mielestä sitä ei vielä tehdä kuluttajille? Tarvitaan se mindsetin muutos, tarvitaan palveluinnovaatioita siihen tueksi. Ja sitten tarvitaan tietysti sitä fiksua teknologioiden hyödyntämistä myös niin kuin sen kaiken logistiikkaratkaisujen ja huollon ja kaikkien tämmöisten niin kuin osalta, että ne saadaan kustannustehokkaiksi. Tiedän, että aika monikin yritys miettii sitä palvelutarjoamista kuluttajille, niin pystytään tarjoamaan sit just parempaa arvoa toivottavasti sen paremman laadun kautta ja sitten toisaalta myös tämmöinen kaikki ennakoiva huolto ja tämmöinen tietysti se palveluntarjoajalla on insentiivi korjata se tai kannustaa oikeastaan sitä palveluntarjoajaa tekemään niistä semmoisia korjattavia, päivitettäviä ja sitten kun ne tulee elinkaaren loppuun, niin myös sitten kierrätettäviä järkevällä tavalla ja siten, että niitä voi sitten hyödyntää niitä mitalleja uudelleen ja näin eri. Eli niin kuin rakentaa sen semmoiseksi modulaariseksi. Mutta olisiko kuluttajat valmiita siirtymään omistajuudesta vuokraamiseen? Mä kysyin tätä asiaa kaupunkipyörien vuokraajilta, jotka on jo aallon harjalla ja siirtyneet omistajuudesta pyörien vuokraamiseen. Voisitko joskus kuvitella, että sä vuokraisit esimerkiksi kuukausiin jotain tiettyä kuukausisummaa vastaan läppäriä tai muutaman päivän vuokraisit vaan sitä, että sulla ei tarvitsisi olla omaa? No joo, mä olisin ihan valmis siihen. Se on varmaan, että mä oon sen kaltainen tyyppi, että ylipäätänsäkin niin kuin omistaminen ei ole mulle niin iso arvo. Fillareita sä oot kuitenkin vuokrannut. Oon, ja tää on tosi jees, niin, kyllä. Että se on jotenkin eri asia kuitenkin kuin läppärivuokraus ehkä. No tällä hetkellä tuntuu siltä, mutta voihan se olla, että askeleelta se alkaa tuntua luontevammalta. Niinpä. Jos sanotaan, jos mä ostasin uuden läppärin, tonnin läppärin, ja se kestäisi 3 vuotta, about. Tietyllä tapaa samahan se on sitten, että maksat se kuukaudessa sen summan, mikä siitä nyt sitten jää, että jos se jakaa. Niin. Jakaa sitten sen tonnin niille 36 kuukaudella. Well, but so you would be willing to give up ownership? Yeah, I'd definitely be able to. Yeah. I'd like to anyway, like that, because I think owning too many things gets like, it's hard to actually like detach from it then and move on. Eli teknologisesti kaikki on mahdollista. Ja muuttamalla nykyistä bisnesmallia mä voisin rakentaa mun läppäristä huomattavasti pidempi-ikäisen kuin esimerkiksi nykyiset markettikoneet on. Tämä kaikki ei kuitenkaan ratkaise niitä ihan perustavanlaatuisia ongelmia, minkä takia me lähdin tähän koko brokkikseen rakentaa eettistä läppäriä. Se ei ratkaise esimerkiksi ihmisoikeusloukkauksia tuotantoketjun varrella, kuten lapsityövoiman käyttöä kaivoksilla tai surkeita palkkoja tehtailla. Siitä syystä ensi jaksossa mä lähden ottaa oppia yrityksiltä, jotka on jo ratkaissut osan näistä haasteista tuotantoketjun varrella. Tällaisia yrityksiä on muun muassa Fairphone. Eettisen läppärin matka jatkuu kaikissa kanavissamme. Nettisivuiltamme eetti.fi löydät uutisia, blogeja ja videoita. Seuraa meitä myös Facebookissa, YouTubessa, Instassa ja Twitterissä, niin pysyt mukana kyydissä.